Piirtäessä tulee katsoneeksi ihmistä, eläintä tai puuta toisin kuin tavallisesti. Tulee ikään kuin terävöitettyä sitä, mitä havaitsee. Maalaus ei ole valokuva, vaan se on vaikutelma. Se kertoo jotain muuta kuin sanat, ja kuva kertoo toiselle ihmiselle jotain muuta kuin mitä se kertoo minulle. Monet kerrat olen yllättynyt siitä, miten toinen ihminen näkee kuvan. Jossain vaiheessa piirsin kaikkein mieluimmin hiilellä. Ja tuo pastelliliitu on minusta myös mukava työväline. Sitä voi sormin muokata ja levittää. Vähän protestimielinen olen kai edelleenkin. Usein maisemia piirretään ikään kuin kolilta katsoen ja vähän vesi siirtää ja niin edelleen. Mutta sitten kun liikun metsässä, niin ajattelen usein, että siellähän näkee vain pätkän puun runkoa ja suomalaisessa maisemassa yleensä ei näe kovin pitkälle. Siksi nyt aivan viimeksi tein näyttelyn teeman Jokainen metsän puu. Luonnon hoitamisessa me tarvitsemme sekä kokonaiskuvaa että lähikuvaa. Tarvitsemme sekä talousmetsää että vaeltamisen metsää, missä meidän on kaikkien hyvä olla, meidän ihmisten ja eläinten ja kasvien, koko monimuotoisen elämän.